tosiaan niin ne haasteet on globaaleja. Ja se oli mulle niin kuin tavallaan tässä Global Teacher Prize-kilpailussa semmoinen yllätys, että tota, ne ongelmat ovat hyvin samantyyppisiä. Eli oppilaat ei ole motivoituneita, sitten tulee jopa... He pelkäävät, vihaavat ja mä kohtaan aikuisia ihmisiä, joissa se viha matematiikkaa kohtaan on niin kuin suuri. Niin, niin, tota, paljon, paljon on muutettu. Tava, niin Suomen matematiikan opetuksessa kuin, niin kuin globaalisti. No se tietenkin on lohdullista, että, että kun muutos tehdään, niin samoin muutoksi tehdään tällä hetkellä muuallakin. Että jos ajatellaan näitä... Pää, pääongelmia, niin, niin se matematiikan struktuuri on liian jäykkä ja se aina toistuu samanmuotoisena. Sitten useasti oppitunnit on vain yksöistunteja, että tuota, se estää myös tämmöisen, että opettaja käyttäisi enemmän monipuolisempia opetusmenetelmiä. Eli opetusmenetelmien kapeus ja sitten myös oppimateriaalin tämmöinen hyvin suppea, Suppea tota asioiden käsittely niin, että, että se matematiikka on hyvin numeropainotteista, ei liity mihinkään sen nuoren elämään, ei ole sosiaalista oppimista. Eli, eli siellä on hyvin paljon tota asioita, joita voidaan muuttaa, mutta se mikä meillä on ihanaa, meillä on aivan super ammattitaitoinen opettajakunta, että kun tähän hommaan nyt lähdetään, niin se on täysin mahdollista. Ja me voidaan niin Suomessa taas nousta sinne ihan raketilahuipulle ensimmäisenä.